Oh my god! Oh my god! Tää oikeesti tapahtuu. Ei enää karkuun juoksemista. Eikä lainkaan enää turhia tekosyitä. Siellä on niin huono sisältö. Aika tehdä näitä videoita. Saa enää, sori. Niiden aika on jo ohi. Me tehdään tää tänään. Uusi Reddit-video. Eikä mikä tahansa video. Lakkopostaukset video. Ja myös pitkän odotuksen jälkeen mä näytän teille nyt ensimmäistä kertaa kokonaisuudessaan tän mun uuden työhuoneen. Te kuitenkin näette tästä videolta vain yhden nurkan. Mä en oo teille näyttänyt tätä länsisiipeä vielä. Ja kuten arvata saattaa, niin myös tänne huoneeseen tunnelman mä oon luonut näillä Philips Hue -valoilla, joten tää on luonnollisesti kaupallinen yhteistyö heidän kanssaan. Tervetuloa riisipelloille, hyvät ihmiset. Tämä tässä on ihanin asia, mikä tiedät. Tervetuloa! Tästä mä tykkään. Joten muista tilata kanava, koska tää sisältö on niin timanttista, sekä tykkää videosta. Jos 120 000 tykkäystä, niin mä teen Fortnite-videon. Mitä mä sanoin? Ja nyt varmaan ensimmäistä kertaa. Me joudutaan lähteä hakemaan postauksia hyvin kaukaa. Kulunut vuosi. Ette usko tätä ennen kuin näette. Lakkopostaukset. Niinpä! I'm still worthy. Isot propsit kyllä siitä, että jopa 14 sekunnissa on päästy katsomaan videoa. You are still worthy. Mods and the community, assemble. Lakko on taas täällä. En voi uskoa tätä. Kaiken tämän jälkeen. Mä oon aivan rikki. Mä oon niin elämää nähnyt. Ihana nähdä tuttuja kasvoja. Saadaanko pieni arvostuksen hetki kaikille tämän Redditin modeille, jotka on oikeastaan ehkä se isoin syy, minkä takia tämä Reddit on oikeastaan edes pystyssä. On aika jälleen kokoontua yhteen. On aika osoittaa voimamme, mitä me yhdessä ollaan. Yksin mä en ole mitään, mutta yhdessä. Ja vielä ennen kaikkea tietysti kaikki te siellä. Lakkopostaukset. Yes! Pelkkää laatua toi video. Oletko hyvällä tuulella? Oletko? En. Kaikki on aina hyvällä tuulella. Ainakin kun ensimmäisen kerran kysytään. Mutta jos joku kehtaa kysyä toisen kerran, maailman nopein 180. U-käännös. Tätä on suomalaisuus. Eiks niin? Ollaanko me onnellinen kansa? Totta kai ollaan. Ollaanko? Lakon katsojat odottamassa seuraavaa videota nähdäkseen hänen uuden toimistonsa. Lakko tekee videon keittiössä. No ei siinä sulla mitään järkeä, jos mä olisin syönyt ruokaa mun työhuoneessa. Mutta, koska te sitä pyysitte ja täyttä sitä kauan odottanut, niin mä näytän mun työhuoneen. Tervetuloa. Tää on tämmönen nopea, pikainen työhuoneen esittely. Kiva näyttää teille vähän, varsinkin kun ootte kauan toivonut pitkään ja hartaasti, että mä näyttäisin. Mikä siellä rusahti? Eli kokonaisuudessaan mun työhuone näyttää tältä. Hyvin tunnelmallinen, hyvin kivasti valaistu. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tää on niin kuin pinta-alaltaan edellistä työhuonetta pienempi, mutta se ei haittaa mua yhtään. Täältä mun niin kuin ykkösnäytön takaa löytyy Philipsin LED-nauha. Tässä näytössä nyt tietysti ongelma oli vähän siinä, että tää on niin kuin vähän kaareva. Että tällä ei ole niin kuin tasasta takapuolta, toisin kuin mulla. Mut silti nää tarrakiinnikkeet, nää on pysynyt täällä kaiken sen ajan. Että aivan täysin samat kalustot, aivan täysin sama tietotekniikka. Oikeastaan mitään muuta uutta täällä ei mun huoneessa ole kuin kaksi tommoista Ghost of Tsushima -julistetta. Ja sitten jos haluatte seurata mua niin kuin tänne länsisiipeen päin, niin täältähän löytyy totta kai kolmas nurkka. Wow. Täällä mun tavallaan niin, niin sanotulla takaseinällä on sitten melkein koko seinän mitalla. Ihan vaan siis tämmönen perinteinen LED-nauha. Mut tää justi. Huonekorkeus. Edes entinen mäkihyppäjä ei yletä tuonne. Täällä on tietysti ihan sopiva varastotila. Ja täältä löytyy kaikkia näitä merchejä. Ja sitten tällaisia muovilaatikoita, jotka on täynnä kaikkia niin kuin johtoja ja tarvikkeita ja VR-laitteita ja mitähän muuta. Tossakin joku Philips-valopaketti. Ja kaapin päältä löytyy tietysti viherkasvia, koska mä oon aikamoinen hapenkuluttaja. Mä oon kuullut ainakin niin, että sitä happea kuuluu kuluttaa, jos haluaa pitkä elämä. Sovelluksesta käsin pystyy niin kuin valojen lisäämisen jälkeen tietysti aika lukuisista vaihtoehdoista niin kuin valitsemaan oman mieleisen valaistusasetuksen. Näitä löytyy täältä erilaisia. Mä oon myös tykännyt käyttää tätä virkistysvalaistusasetusta, että jos niin kuin on varhain aamusta tullut tänne niin kuin editoimaan videoita tai jotain, niin tämän avulla ehkä herää vähän paremmin. Että niin kuin kieltämättä kyllähän tässä meni oikeasti muuttamisessa tämänkin huoneen osalta kokonainen päivä, ellei toinenkin. Kun me muutettiin tänne, niin tää mun huone oli oikeasti niin kuin viimeinen asia, mitä mä lähdin täällä setuppailee kasaan. Jotenkin halus vältellä sitä mahdollisimman pitkään, koska siis
Mä vihaan johtoja. Mikä täällä roikkuu? Ei roiku sit mikään. Tiedättekö sen, jos jotain ihmistä kuvaillaan, että hän on johdonmukainen? Tää on niin kuin kirjaimellisesti hallittu kaos. Kyllä. Näiden jälkeen mä voin sanoa, että mä oon yrityksen toimitusjohtaja. Mutta nyt on niinku ensimmäistä kertaa ihan kunnolla näkyvällä paikalla semmonen eye catcher. Mä niinku katseen vangit siellä toi lantta tuolla noiden valojen ansiosta. Johtokouru mulla on asennettu tää Hue Bridge, mihin on kaikki valot linkitetty. Tältä sovelluksesta saa myös asetuksista tehtyä viihdealueen, jonka mä oon tehnyt pelihuone Sync. Eli täältä löytyy kaikki mun huoneen valot, mitkä mä oon sijoittanut tänne mun huoneeseen. Eli mä pystyn tämän ja tietokoneeseen asennetun Hue Sync ohjelman avulla niin kuin synkkaamaan kaikki valot sen mukaan, mitä näytössä näkyy. Mut siinäpä oikeastaan lyhyesti ja ytimekkäästi näytettynä mun työhuone. Ei tää sen suurempaa esittelyä tarvitse. Te näette kaluston, te näette hienot tunnelmalliset valot. Eiköhän me jatketa videon kuvaamista. Taas on kaupunki ylitetty. Salo! Oh, look at those baby numbers. En mä muistanutkään, että me tehdään täällä tätä. Mitä Salosta oikein löytyy? Vau! Wow. Kaupunki, jossa on joki. On sitä joki Jämsässäkin. Instagram vastaan todellisuus. Kuva pienvarastokeskuksesta. Tää on humpuukia. Nää on kaikki asuntoja, kerrostaloyksiöitä. Aivan top tier arkkitehtuuria. Jopa 5 lipputankoa. Mikään kaupunki ei ole meillä turvassa. Hetkinen! Me ollaan menty jo Porvoon! Jaa! No katsotaan. Tää on tämmönen... Tollanen... Ei mulla oikeastaan ole mitään pahaa sanottavaa Porvoosta. Porvo on aika nätti paikka. Ja sitten tänne Redditiin myöskin ilmestyi tällainen postaus, jonka on postannut hän itse. Ja niinku, jos mä annan vähän kontekstia tähän kuvaan, niin tää ei edes tapahtunut Halloweenina, joka olisi voinut selittää vähän asiaa. Vaan ainoa syy, minkä takia mä pukeuduin noin, oli... Nyt näyttää siltä, että tämä tuote on päässyt loppumaan, mutta Kitchen Joy lisäksi muutkin valmistajat tekevät thaimaalaisia valmisruokia, joista voit itse valita itsellesi mieleisen. Ei käy! Mulla on korkeat standardit. Mutta toihan oli ihan loistava meemitemplate. Eihän mä yhtään ajatellutkaan. Tosta saisi tehtyä vaikka mitä. Meikä mahti flirttailija yrittämässä parhaani naisten kanssa. Okei. Sitten tämä selvä. I hope you find your brother. Niin sä lähet. Sinne hävi. Aivan ensimmäisenä, jos sä kutsut itseäsi meikä mahti flirttailijaksi, niin sanotaanko, että sä taidat pelata vähän väärässä divisioonassa. Okei. Olet matkalla menossa kohti hyvin töyssyistä tietä. Ei tule olemaan helppoa. Mutta toisaalta, tee aina parhaasi. Älä ikinä luovuta. Jahtaa unelmia. Never back down, never what? Katsotaas minkälaista laatusisältöä lakkapostauksesta tänään löytyy. Mikä olisi lakon 1 miljoonan spessu? Miten olisit lakko syö säkillisen pierua? Niin kuin mä sanoin, me ollaan matkalla hyvin töyssyistä tietä. Tai sillä, että tämä matka on hyvin pitkä ja hyvin vaikeakulkuinen. Erityisen antihelppo. Mitä lakko oikeasti ajatteli? Ehkä mä menen tänne nurkkaan ajattelemaan jotain tosi synkkiä asioita, niin ehkä se saa semmoisen oikein mielentilan tähän homma. Mitä sieltä tulee? Oh no! Sotilaita kaatuu. Niin kuin sanoin, tämä matka on hyvin töyssyinen. Mutta kaikilla täällä on osansa. Vain yhdessä me päästään sinne päämäärään. Joten tilaa kanava. 2 annosta, 1 mies. Ketkä eivät tiedä referenssiä? Ketkä tietävät referenssin? Ärsyttävin mainos ikinä. Kuuntelusi kehittyy ajan myötä, aivan kuten sinäkin. Koe täysin uusi kuuntelu. Onneksi me eletään täällä mainosvapaassa maailmassa, jossa mainoksia ei tule joka ikiseen väliin. Oletko koskaan polttanut tupakkaa? Kyllä. Oletko joskus tupakoinut? Ei. Wait, that's illegal. Huomatteko vielä tuossa yksi ylempänä tuo kysymys? Onko sinulla mielestäsi hyvä muisti? Kyllä. Ei hemmetti, miten hieno rice boy. Mä tiedän, mä oon varmaan 10 kuukautta nähtävästi myöhässä, mutta upvote. Lakon maailma on vasta 2 vuotta vanha. 4 vuotta Minecraftissa. Hold up! Ja me aletaan oikeasti olemaan aika lähellä jo 100 Minecraft-jaksoa. Sen täytyy vielä joskus tapahtua. Lakko jumpscare.
Juu. Tää mä muistan tän. Nyt mä muistan tän. Toi niinku kuulu subreddittiin Perfectly Cut Screams. Tuo oli jotenkin niin epätodellisen täydellinen ajoitus kaiken suhteen. Se yks karhun rauta, johon lakko ei astunut. Am I a joke to you? Niinku päinvastoin, se ei ollut vitsi mulle. Vaan mä otin sen tosissaan. Mä menen sinne. Hello. Ai perse! Joka ikinen kerta! Mehiläiset, kun lakko savustaa niiden olohuoneen, niin vahingossa tappaa 3 perheenjäsentä. Is what it is. Tulevaisuuden ihmiset katsomassa ainoa jäljellä olevaa videomateriaalia 2020-luvulta. Really? Jos tältä vuosikymmeneltä mä jättäisin jotain jälkeeni, niin toiko se olis? Tostako mut muistettais? Hell yeah. No siinä kyllä tulee toisaalta mun parhaat puolet esiin, joten I was cooking. Sitä hyvää kristallisinistä. Näin se on mennyt ruokaralliakin tehdessä, kun mä oon kulkenut ovelta ovelle noin kuutiot kourassa. Mä oon se, joka koputtaa. I am the one who knocks. I'm cooking again. Mä oon sellaisia taikaliemiriisiä nähtävästi vetelemässä tuolla. Monalakko. Ei hemmetti, miten hieno. Tää on upea. Tää on taidetta. Kuinka on saatu vangittua toi tommonen niin kuin tosi seesteinen katse. Tyhjä, tunteeton, saman aikaan elegantti, mutta saman aikaan nöyrä ja rahvas. Viime jolloin mä huomasinkin, että oli tämmönen niin kuin ajankohtainen aihe piirtää ja tehdä lakkomuoreja. Erilaisia. Ja jostain syystä se niin kuin seksikäs oli se tyyli. Jota mua vähän kuumattelee, koska alkaa olemaan joulu taas käsillä. Mutta ei näistä se enempää. Mä jään kiinni. Ladies and gentlemen, we got it. Mä en selkeästi pysty piilottelemaan teiltä mitään. Lakko, palaa kesälomalta. Tekee 4 videota. Peace. Teidän pitää antaa vähän niinku sitä siimaa. Nimittäin mä oon joutunut itsellekin antaa sitä siimaa välillä. Tää loppuvuosi ei välttämättä ollut itsellekään sitä, niinku mitä mä olisin odottanut. Tässä on tullut paljon uusia asioita, paljon yllätyksiä. On asioita, jotka ei ole mennyt läheskään niin kuin mä olisin halunnut. Mutta kyllä mä silti täällä vielä ollaan. Ja onneksi kohta tulee joululomat. Tässä jälleen upea raapustus. Kuitenkin kyseessä ensimmäinen Minecraft-talo, sillä on niin iso tunnearvo. Ja taidetta pitää aina kunnioittaa. Näitä fanartteja on ollut paljon täällä, mitä mä en ole edes nähnyt, joten arvostukset täytyy antaa. I see no difference. Jep. Kun animehahmo napsahtaa, se on aina toi kuvakulma. Miksi tää tuli tähän? Pois! No mikä tämä on? Ei tää kuule yhtään sen parempi. En saanut aamulla enää nukutuksia, joten loin jotain kirottua. Niin että mennään, me lähes tainoksiin. Mä haluan kiitiltä, Suomi virtää. Ihmesti tää milvaari vaan. Kun sinun päivää muutuu, niin kun me sykeen sun. Selistäsi taiken saan. Toi kuulosti pahalta välillä, niinku kurkun osalta. Kuulosti siltä, kun mun nimi ei ois ollut missään vaiheessakaan tupakkalakka. Mä oon muuten myös tietoinen, oli myös toinen tämmönen. Ei tippa tapa, ja äppäriin ei huu huu. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Ei tippa tapa, ja äppäriin ei huu. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Alku on päästy, niin anna mennä vaan. Me ihan loppuun asti. Paina sitä tykkäystä. Mä näet, sä oot matkalla sinne. Lakkopostaukset on back.